1 viikon hampaiden valkaisun jälkeen. What? Hampaiden valkaisu kotona. Toimiiks tää? Mä oon nyt 1 viikon valkaissut mun hampaita Crestin tuotteilla. Ihan kun oisin käynyt ammattilaisella valkaisemassa nämä hampaat. Kaupallisessa yhteistyössä hampaidenvalkaisukotona.com kanssa. Crest 3D on valittu jo 18 vuoden ajan parhaaksi hampaidenvalkaisutuotteeksi kotona. Millään muulla hampaidenvalkaisutuotteella mulla ei ole ikinä ollut näin hyviä tuloksia. Hampaidenvalkaisukotona.com-sivustolta löytyy Crestin hampaidenvalkaisuliuskoja. On superhelppo käyttöisiä, Tukesin ja Adan hyväksymät. Tosta laitat ylähampaisiin ton, alahampaisiin ton, vähän venytät, niin se tulee joka hampaaseen. Valkaisevat hammastahnat ja valkaisevat suuvedet. Kattokaa, mitkä lopputulokset tästä on tullut. Hampaidenvalkaisuliuskat on ihan superhelppo käyttöisiä. Eka kuivaat vähän hampaita. Yläliuska on ylähampaille. Venytetään tätä ja laitetaan tänne. Näin ja näin. Näin ja sama alahampaille. Ja annetaan vaikuttaa 1 tunnin. Mulla on teille alekoodi hampaidenvalkaisukotona.com-sivulle Jasmino. Käykää ihmeessä hyödyntään se.